Moi, mä olen Jukka Pajunen Into Seinäjoki Oystä. Meillä Seinäjoella on hurja investointitahti. Jo tänä vuonna alkuvuodesta on saatu tosi hyviä investointiuutisia yritysrintamalta. Ja lisää on luvassa, odottaa suorastaan vain julkaisemista. Meillä 5 vuoden aikana yritykset, yksityiset tahot on investoinut yli 1 miljardi euroa. Ja myös sun investointi mahtuu tänne meille. Meillä on tilaa hyville ideoille, hyville yrityksille, ja täällä tarvitaan myös sun yritystä. Ota yhteyttä, jutellaan lisää.